Minä olen Mortensa ja olen afganistanilainen. Kun olin 5 vuotta, muutin Suomeen. Se oli minun ensimmäinen matkani. Olin silloin yksinäinen. Minulla ei ollut ketään kavereita. Kun opin puhumaan suomea, sain ystäviä. Leikittiin paljon ja mentiin poliisarasua. Nyt odotan kaveria. Se tulee Helsingistä tänne viettämään pääsiäistä mun luokseni. خیلی خوب، کات.